Indonesia on saarivaltio, joka koostuu yli 13 000 saaresta. Lentokone, lautat ja laivat ovat siten tärkeitä liikennevälineitä. Indonesian itäosan saaret ovat maan alikehittyneintä aluetta. Labuan Baatso on pieni kalastajakylä Floresin saaren länsikolkassa. Elämänmeno Labuan Baatsossa on rauhallista. Järjestettyä turismia tänne ei ole. Labuan Baatsossa käy ainoastaan satunnaisia reppumatkailijoita. Kalastajakylässä on 3 pientä majataloa, joissa olosuhteet ovat perin vaatimattomat. Mikä vetää reppumatkailijoita tänne syrjäiseen Indonesian kolkkaan? Lähellä Labuan Baatsoa 20 kilometrin päässä sijaitsee Komodon saari. Komodo tuli tunnetuksi maailmalle 1910-luvulla, kun eräs hollantilainen lentäjä teki pakkolaskun saarelle. Päästyään pois saarelta lentäjä kertoo hurjaa tarinoita useiden metrien pituisista jättiläisliskoista, jotka olivat lihansyöjiä. Hänen tarinoitaan pidettiin mielikuvituksellisina. No pian saarelle kuitenkin lähetettiin tutkimusretkikunta, joka vahvisti tarinan tosiksi. Matka Komodolle tapahtuu myrskyisten merialueiden läpi. Kaikkialla on vaarallisia merivirtoja johtuen vedenalaisista riutoista ja karikoista. Nämä Indonesian itäosan saaret ovat huomattavasti kuivempia kuin lännessä sijaitsevat Bali, Jaava, Sumatra, Kalimantan. Komodolla ei ole juuri minkäänlaisia kunnollisia majoitustiloja. Tässä luonnonsuojeluaseman laituri, joka on jo ajat sitten rappeutunut. Komodon luonnonsuojeluasemalla on mahdollisuus majoittua parakkeihin. Koko Komodon saari on rauhoitettu. Siellä on noin 2000 suurta liskoa. Kaikkialla Komodon saarella näkyy jättiläisliskojen varaanien jälkiä. Jättiläisvaraanit ovat lihansyöjäliskoja. Varaanit ovat matelioita, siis vaihtolämpöisiä eläimiä. Aamupäivän ne ottavat aurinkoa ja keräävät siten lämpöä. Puolen päivän jälkeen varaanit lähtevät metsästysretkille. Varaanien ravintoa ovat saarella sijaitsevat asustavat antiloopit, villisijat, toisinaan on tyytyminen pienempiin eläimiin. Varaanit syövät pelkästään lihaa. Suurimmat näistä jättiläisvaraneista ovat 3 metriä pitkiä ja painavat 130 kiloa. Varaani näyttää näennäisen liikkumattomalta ja näennäisen veltolta, mutta ne pystyvät salamannopeisiin spurtteihin, eivätkä päästä saaliistaan irti. Niillä on terävät hampaat, terävät kynnet
ja panssaroitu nahka. Varaani väijyy saalistaan polun varressa ja singahtaa saalinsa kimppuun. Pari vuotta sitten eräs englantilainen matkailija lähti Komodolle yksinään kiertelemään. Hänestä ei nähty sitten jälkeäkään, vaikka häntä etsittiin monta päivää. Varaani lipoo kieltään ja matelijan tavoin käyttää sitä hajuaistinaan. Näitä jättiläisvaraaneja on ainoastaan Komodon saarella sekä lähellä sijaitsevalla Padan Rinckan saarella sekä Floresin länsikulmassa. Muualla maailmassa ei ole lainkaan jättiläisvaraaneja. Komodon saarella on ehkä noin 2000 varaania. Ja lähellä sijaitsevalla Rinckan saarella on ehkä noin 1000 varaania. Nämä pikkuvaraanit ovat Rinckan saarella. Pikkuvaraaneja tässä kiinnostavat läheisen luonnonsuojeluaseman keittiön takapiha.